Taas on viiniblogin aika, koe viiniblogin taika. Alat ja avosviitearvot hetkeksi unohdan. La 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 la, la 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 la, la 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 la. Jätä hetkeksi kaikki huolet, kuitenkin sä pian kuolet. Ei pullon kutsu huutoon vastaamatta jättä sää. Oikein hyvää joulun alusta kaikille asiakkaille, jotka ovat odotelleet jo hyvinkin pitkään uutta viiniblogin jaksoa. Tänään on kyseessä joulu erikoinen. Ja haluankin ensimmäisenä kiittää Shark urheiluseuraa, joka lahjoitti tällaisen Shark Bianco viinin 2023. Aloitetaan kaatamalla viinilasiin ja katsotaan miten viini käyttäytyy. Odotuksena on, että kyseessä on vitun hyvä ja vitun halpa viini. Aivan vitun halpa. Lähes niin halpa, ettei... Jaas, katsotaanpa sitten miltä se maistuu. Joo. Sanoisin, että aika vitun hyvä viini. Saatana. Nyt on kyllä sanottava, että saattaa olla paras. On ollut paras viini, mitä on tähän mennessä ollut. Se ei nyt riistänyt. No, oho. Taas on viiniblogin aika, koe viiniblogin taika. Alat ja avosviitearvot hetkeksi unohdan. La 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 la, la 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 la, la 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 la. Jätä hetkeksi kaikki huolet, kuitenkin sä pian kuolet. Ei pullon kutsu huutoon vastaamatta jättä sää.